Seuraavalla videolla kerron, mitä lapsen motorisen oppimisen vaikeus eli DCD tarkoittaa. Video koostuu seuraavista sisältökokonaisuuksista. Ensin käyn läpi, mitä kirjainyhdistelmä DCD tarkoittaa. Sen jälkeen, miten vaikeudet näyttäytyvät lapsen arjessa ja miten DCD vaikuttaa hyvin moninaisesti lapsen kokonaiskehitykseen. Motoriset vaikeudet voivat johtua monista eri tekijöistä. Elintavat, kuten vähäiset liikkumiskokemukset, lapsen arkuus tai ylipaino, voivat vaikuttaa liikkumisen määrään ja taitojen kehittymiseen. Esimerkiksi varhaisvuosien aikana saadut hyvin vähäiset ja yksipuoliset liikkumiskokemukset vaikuttaa lapsen motoristen taitojen hallintaan ja oppimiseen. Vaikeuden taustalla voi olla joillain lapsilla myös neurologisia sairauksia tai vammoja, jotka vaikeuttavat motoristen taitojen oppimista. Vaikeuden taustalla voi olla myös kehityksellinen haaste, DCD, joka on motorisen oppimisen vaikeus. Tästä käytetään eri termejä riippuen siitä, onko kyseessä kasvatus- tai terveysala vai puhutaanko alan tutkimuksesta. Kasvatusalalla motorisen oppimisen vaikeus on vakiintunut termi kuvaamaan tätä lapsiryhmää. Tällä hetkellä, jos lapsi saa Suomessa diagnoosin, niin lapsella on diagnoosinimikkeenä motoriikan kehityshäiriö ja meille tulevaan päivittyvään uuteen tautiluokitukseen ICD-11 diagnoosinimikkeeksi on vaihtumassa kehityksellinen motoriikan koordinaatiohäiriö. Ja tutkimuksen osalta puhutaan kehityksellisestä koordinaatiohäiriöstä, jonka englanninkielinen termi on Developmental Coordination Disorder ja lyhenne DCD. DCDstä on julkaistu kesällä 2024 ensimmäinen käypähoitosuositus. Käypähoitosuositukset ovat kansallisia tutkimusnäyttöön perustuvia hoitosuosituksia. Ensisijaisesti ne ovat kohdennettu terveydenhuollon ammattilaiselle, mutta useissa käypähoitosuosituksissa, kuten tässäkin, on paljon tietoa myös varhaiskasvatuksen henkilöstölle, diagnoosin saaneille henkilöille ja heidän läheisilleen. Jos lapsella on tämä kyseinen vaikeus, niin mitä se käytännössä tarkoittaa? Yleistä on ikään ja kehitystasoon nähden huomattava vaikeus oppia uusia motorisia taitoja ensimmäisistä ikävuosista lähtien ja tuottaa sujuvasti ja tarkasti koordinoituja karkea- tai hienomotorisia liikkeitä sekä taitojen jääminen huomattavasti ikäodotuksia heikommiksi. Kyseessä on lapsen kehityksellinen haaste, joka on lapsella siis jo hänen syntyessään. Vaikeus tulee esiin kehityksen myötä. Aivotutkimus on osoittanut, että lapsilla ja nuorilla, joilla tämä kyseinen vaikeus on, niin heidän aivojen rakenteessa että toiminnassa on poikkeavuuksia. Vaikeus on hyvin yleinen lapsen kehityksellinen haaste. Sitä esiintyy noin 5–6% lapsista. Vaikka joitakin riskitekijöitä on jo tunnistettu kehitykselliselle koordinaatiohäiriölle, on sen etiologia monitekijäinen, jossa geneettisten ja ympäristötekijöiden ajatellaan myötävaikuttavan tämän häiriön kehittymiseen. Keskosuus ja pienipainoisuus syntymässä ovat merkittäviä riskitekijöitä. Ennenaikainen syntymä voi vaikuttaa hermoston kehitykseen ja siten motoristen taitojen oppimiseen. Suomalaisissa pikkukeskosten seurantatutkimuksessa on havaittu, että hyvin ennenaikaisina keskosina syntyneistä 9% ja erittäin ennenaikaisina tai pienipainoisina keskosina syntyneistä jopa joka 1/3 on todettu kehityksellinen koordinaatiohäiriö. Lisäksi motorisen kehityksen viiveet ovat tärkeitä huomioida. Jos lapsi oppii kävelemään esimerkiksi vasta 15 kuukauden iässä tai sen jälkeen, riski DCD on 3-kertainen. Tämä ei tarkoita siis automaattista diagnoosia, mutta merkki, joka kannattaa ottaa vakavasti arjessa. DCD on yleisempi pojilla kuin tytöillä, vaikka syitä tähän eroon ei täysin tunneta. Kyseessä on hyvin heterogeeninen lapsiryhmä, joilla myös motorisen oppimisen vaikeudet ilmenevät arjessa eri tavoin. Yleistä kuitenkin kaikille on se, että uusien motoristen taitojen oppiminen on hidasta ja työlästä. Ja vaikeus voi näkyä arjessa niin, että lapsi esimerkiksi törmäilee muihin ihmisiin esineisiin sekä kompuroi omia aikojaan ja tiputtelee tavaroita. Lapsi ja nuori voi myös helposti väsyä ja turhautua tekemiseen, koska tehtävät voivat olla lapsille työläitä. Moni voi luovuttaa, vältellä liikkumista ja vetäytyä syrjään. Ja vaikeudet yleensä korostuu silloin, kun on kiirettä ja lapsella aikapaineen tuntua.
Vaikeudet liikunnallisten taitojen oppimisessa näkyy erityisesti silloin, kun on kyseessä monimutkainen ja vaikea motorinen taito, kuten vaikka pyörällä ajamisen opettelu. Se usein tuottaa suuria haasteita DCD-lapsille. Osa kohderyhmän kuuluvista lapsista katselee muiden touhuja sivusta, kun kaverit pelaavat jalkapalloa tai leikkivät esimerkiksi hippaa kiipeilytelineellä, koska he eivät pysy muiden vauhdissa mukana. Tämä voi johtaa yksinäisyyden kokemukseen ja heikentää itsetuntoa. Joillekin lapsille kynätehtävät, ruokailu- ja pukeutumistilanteet tuottaa suuria haasteita. Nämä taidot vaatii hienomotorista koordinaatiota ja kehon eri puolien yhteistyötä, jotka voi olla haastavia. Liikuntalajeista ja tehtävistä erityisesti pallopelit tuottavat monille DCD-lapsille suuria haasteita. DCD päällekkäistyy usein muiden lapsen kehityksellisten vaikeuksien kanssa, ja erittäin harvalla lapsella pulmia on ainoastaan motoriikan alueella. Hyvin yleisesti päällekkäin esiintyviä vaikeuksia ovat esimerkiksi tarkkaavuushäiriö tai autismin kirjon vaikeudet sekä kehityksellinen kielihäiriö. Myöhemmin kouluiässä lapsella tavataan usein myös lukivaikeutta ja matematiikan oppimisvaikeuksia. Usealla lapsella ja nuorella esiintyy myös aistisäätelyn pulmia. Motoristen taitojen osaamisen ja hallitsemisen tärkeys korostuu monella tapaa lapsen ja nuoren elämänlaadussa ja hyvinvoinnissa, sillä motoriikkaa tarvitaan lähes kaikessa toiminnassamme. Heikot motoriset taidot ovat yhteydessä oppimiseen, käyttäytymiseen, tarkkaavuuteen ja toiminnan ohjaukseen sekä yksilön psyykkiseen, fyysiseen ja sosiaaliseen hyvinvointiin. Kyseessä ei ole siis vain motorinen pulma, vaan motoriset haasteet voivat heijastua lapsen kokonaiskehitykseen hyvin monella eri tavalla. Lapset kuvaavat itse, että heillä on vaikeuksia syömisessä, pukeutumisessa, kirjoittamisessa ja liikunnassa. He kokevat ulkopuolisuutta ja kiusaamista, mutta kertovat myös omia selviytymiskeinojaan. Positiivinen asenne ja vahvuuksien hyödyntäminen auttavat selviytymään.